Morjesta. Tervetuloa mun mukaan, niin kuulkaistaan Nakkila Versta. Siellä on tänään Verstars Custom Culture. Mennään katsoa vähän millaisia. Siellä on kaiken näköisiä pinstripereita ja kaiken näköistä muutakin katteltavaa ja ihmeteltävää. Taiteilijoita, tatuoijia, parturitaiteilijoita, musiikkia, monta bändiä. Päivä jaottuu vähän niin kuin kahteen tapahtumaan, että ollaan tällainen päivätapahtuma ja sitten on iltatapahtuma, mihin on sitten ikäraja, mutta näihin tähän päivällä niin myöskin alaikäiset pääsee tulemaan. Käydäs katsoa, miltä siellä oikein näyttää. Siitä kuva, jos tulee Airon printtivää. Olipas näyttely makee. Nyt mennään katsoa, kun alkaa bändi soittaa. Yhtä tuulen kanssa ja